Hei! Tässä pieni videotutoriaali editori.opetus.tv hallintasivustolle. Eli mitä täällä pystyy tekemään? Tämä editori mahdollistaa tekstimuotoilujen, taulukoiden, kuvien ja äänien hyödyntämisen HTML-muotoilua tukevissa oppimisalustoissa, esimerkiksi Apitti-järjestelmissä. Eli sama suomeksi. Tällä hetkellä maaliskuu 2015 huhtikuu pystyy Apitti-kokeisiin laittamaan pelkkää tekstiä, niin tällä editorilla on helpotettu opettajia vähän, että he saisivat sinne jopa kuvaa, ääntä ja taulukkoa. Käydäänpä tässä videossa pikaisesti lävitse, mitä tällä sivustolla pystyy tekemään. Eli kuten näette, ruutu on perus WordPad-muotoon rakennettu neliö, ja mitä täältä löytyykään, perinteisiä muokkausmahdollisuuksia, eli löytyy boldia, löytyy italikkia, alleviivausta, löytyy päälleviivausta, sitten voidaan laittaa vähän erikoisemmallakin tavalla näitä ylennyksiä ja alennuksia, ja voidaan myös poistaa muotoilut. Sitten mitäs täältä muuta löytyy, kun laitetaan noin allekkaan ja painetaan tuosta. Eli saamme jopa numeroinnin sekä luettelomerkinnät, pistetäänpä sekin. Tehtävä 1, tehtävä 2. Noin, painetaan tosta, saamme tuollaiset merkinnät myös. Lisää, jos haluamme. Mitäs sitten? Pienennä sisennystä, suurenna sisennystä, lainaukset löytyy ja niin poispäin. Tyylejä löytyy muutamia, ei hirveästi, mutta pääsee vauhtiin kokeilua varten. Sitten perusmuotoilu, otsikot, 1, 2, 3 ja muotoiltu. Sitten ylärivi, perusliitän mahdollisuudet tekstinä suoraan Word-dokumentista, sitten kumoa ja toista mahdollisuudet, oikoluku, sitten lisää linkkejä, jos tahdot. Ei ole tietenkään pakkoja, en suosittelekaan itse, koska Apitti-kokeethan suoritetaan ei internet-ympäristössä, niin linkit yleensä ovat internetissä, niin ne eivät sitten toimi siellä Apitissa. Lisää ankkuri, muokkaa ankkuri. Sanotaan tälle, että sitä saa kokeilla se henkilö, joka tietää, mitä se tarkoittaa. Sitten matematiikkaakin löytyy. Eli kun painamme tuosta napista, kirjoita TEX:iä tähän. Eli mitä tästä nyt allekirjoittanut vähän ymmärtää, eli niin sanotulla tekstikoodilla pystytte tekemään matemaattisia kaavoja tänne. Kun kirjoitatte sen tähän, alla näkyy, miltä se näyttää. Noin. Sieltä löytyy kaavio. Sitä voidaan liikutella ja niin poispäin. Se matikisteille. Te saatte itse testailla, miten tuo homma sujuu. Eteenpäin murtoviiva, taulukko. Pistetäänpä pieni taulukko tuohon. Leveys 600. Täällä saa aika hyvin kaiken näköistä laittaa. Otsikko, demo koe. Yhteenveto moi. Ja siinähän se lopputulos tulikin. Taulukko. Erikoismerkkejä. Niitä löytyy melkoinen liuta täältä. Valitse mieleisesi. Otetaan tuosta vaikka. Löytyykö täältä itse tuota. No otetaan vaikka merkki. No se meni tuonne. Se on siinä. Sen jälkeen kuva. Eli perinteinen lataa koneellesi valokuva, etsi se täältä. Otetaanpa tästä vaikka joku hieno rakennuskuva. Ei oteta tuota, otetaan tuosta. Noin, hieman talvinen ja kuva tuli aika isoksi. Sitä voi pienentää ja suosittelenkin pienentämään sitä aika tavalla, koska itse kokeessa mitä pienemmät kuvat, niin sitä paremmin ne näkyvät. Noin, siitä löytyy kuva ja ääni.
toimii ainoastaan Chrome selaimella, kyllä. Eli äänitiedoston lisäys. Valitse tiedosto, sama homma kuin valokuvissa, mutta äänet pitää muuttaa niin sanottuun OGG-muotoon tällä hetkellä, koska apitti ei tue perinteistä MP3. Jätetään se allekirjoittaneen tehtäväksi, jos haluatte kokeisiin ääntä laittaa, se on sen verran vaativa homma. Eli siinä meni ääni. Ja siinäpä se sitten rupesi olemaankin. Eli nyt siinä olisi kaunis koe valmiina. Ja nyt sitten, kun koetehtävä on tehty, eli miten nämä sitten siirretään sinne apittiin. Eli täällä, kun minulla toisella välilehdellä on koe valmiina, kysymyksiä odottaa, eli kysymys 1. Kopioi tehtävä leikepöydälle. Kopioi tehtävä antoi nyt leikepöydälle painamalla Ctrl-C. Eli painamme Ctrl-C. Ja nyt siirrytään apittijärjestelmään. Odotetaan hetki. Kaunis koodinpätkä tuli apittiin, eli sama suomeksi. Nyt se tuo tehtävä on kokonaan mennyt apittiin. Sen jälkeen, kun tallennetaan ja ruvetaan tekemään koetta, niin tämä sama systeemi, mitä juuri teimme, tulee näkymään oppilaalle. Ja se vielä muistutuksena. Tähän itse kysymyksiin voi tehdä melkein mitä tahansa, mutta vastaus tapahtuu aina perinteisellä tekstiosiolla. Ei mitään erikoismerkkejä, muuta mitä näppäimistöstä löytyy. Ei muuta kuin kokeilemaan.